Joo, mistä sitä puhuis? Tervehdys teille kaikille katsojille, jotka siellä katsoo. Nyt tulevana viikonloppuna tapahtuu jotain ihan huikean mahtavaa. Perjantaina, kello 15 alkaen, minä ja Herbalisti pidetään 24 tunnin striimi. Ja se paikka, missä me striimataan on... Kakkapyy. Paikka, jossa me Lakon kanssa striimataan on Kakkapyy. Eikö siis Kouvolan veturi, siis Kouvolan kauppakeskus veturi. Siellä tarkemmin Kino 123. Ja siellä voi sitten tulla paikan päälle seuraamaan striimiä livenä. Aina sinne ilta 8 saakka, kunnes paikka menee kiinni. Koko tää 24 tuntia me live striimataan osoitteessa twitch.tv/theherbalisti. Linkki sinne striimisivulle ja jokaiseen muuhun tärkeeseen paikkaan löytyy tuolta alhaalta. Me aloitetaan striimi siis nyt tulevana viikonloppuna perjantaina kello 15.00 ja jatketaan aina lauantaihin asti 15.00. Me pelataan boksilla kaikenlaisia pelejä. Ja tää striimi järjestetään nenäpäivän kunniaksi. Ja mulla ja Herballa on myös oma nenäpäivätiimi. Ja sen kautta voi sitten tehdä lahjoituksia hyväntekeväisyyteen. Elikkä tämän kuluvan viikon aikana aina sinne striimin loppuun asti. Meillä olisi tavoitteena saada kasaan 1000 euroa. Mutta... jos me saadaan se 1000 euroa kasaan ennen kuin striimi loppuu, minä ja Herbalisti tehdään jotain tyhmää. Lakko, moro! Niin mitä sä Herba meinasit tehdä? Ai jos saadaan 1000 euroa kasaan, mä värjään hiukset siniseksi. Oot sä ihan tosissaan? Joo, kyllä tässä pitää vähän hyvän tekeväisyyden takia panostaa. Joo. Selvä. Sulla oli kans aika hyvä idea. Juu, on mullakin idea tässä valmiina. Noni, moi. Eli Herba ajattelee värjätä hiuksensa siniseksi, ja mä ajattelin syödä tai juoda jotain tulista striimin aikana. Ja jos me saadaan se meidän tavoite, eli 1000 euroa täyteen, niin mä ihan oikeesti värjään mun hiukset siniseksi. Tää ei mikään vitsi. Siitä tulee myös videota mun kanavalle sitten. Mun hiukset tulee varmasti olemaan aika pitkään siniset sen takia. Ja näin lyhyesti ja ytimekkäästi sanottuna. Herbalisti. Lakko. Striimi. 24 tuntia. Hyvän puolesta. Törkeästi pelailla. Siniset hiukset. Ja jotain tulista. Tervetuloa kaikki seuraamaan sitä striimiä paikan päällä tai Twitchissä. Kaikki tarpeinen löytyy tuolta videon deskistä. Ei mulla tässä muuta. Nähdään striimissä ja paikan päällä. Se oli Lakko tässä. Yes. Moi. Hyvä Herba. Joo joo. Yes. Jaksaa editoja vielä jaksaa. Juu. 4:30 aamulla.